Että siinähän tulee valtavasti työttömyyttä, yrityksiä menee nurin. Teollisuus Suomessa lakkaa. Se kansallinen päätösvalta on meille ehdottoman tärkeä. Vaarana on silloin se, että EU:sta aletaan määräämään, että kuinka paljon Suomi saa sitä metsää, meidän hiilinielua, hakata. Kaipola, Naantali, Neste ja nyt Stora Enso. Näyttää siltä, että teollisuus pakenee Suomesta. Tästä me keskustellaan tänään. Tervetuloa studiovieraat, kansanedustaja Kike Elomaa, Kaisa Juusa. Kiitos. Mitä täällä tapahtuu, Kike, teollisuudelle? No hallitus ilmeisesti ei pidä siitä, että teollisuus jää Suomeen. Nimittäin tämä tuntuu ihan järkyttävältä. Niin kuin sä äsken just luettelit, hyvin lyhyellä aikavälillä Kaipola, Naantali, Kemi, mitä on tuleman pitää sitten tulevaisuudessa, niin joku täällä mättää ja se mättää, että hallitus ei ole tehnyt tarpeeksi toimenpiteitä, jotta teollisuus voisi jatkaa ja jäädä Suomeen, vaan ne investoinnit kaikkoa jonnekin pois. Nyt työttömiä tulee yli 1000 lisää, kun Stora Enso Veitsiluodossa sulkee tehtaan. Kaisa Juuso, tuossa kun kattelin kyselytuntia, niin ällistyin suorastaan siitä, kun sä kerroit, että kansalaiset oli jo aiemmin tehnyt hallitukselle vetoomuksen asiasta. Siellä oli 500 allekirjoittanutta. Mutta jostakin syystä tämä vetoomus oli sitten jäänyt ministeri Lintilän avustajan pöydälle. Ja kun sä kysyit kyselytunnilla, mihin toimeen olette ryhtyneet, niin minkälaisen vastauksen sait? No, ministeri Lintilähän ei vastannut siihen kysymykseen ollenkaan. Että sinänsä aika jännä juttu. Tämä on eduskunta-avustaja, minun eduskunta-avustaja Hannu Peurosaari, joka tämän adressin vetoomuksen alulle pani, ja siinä tosiaankin oli siis allekirjoittajia melkein 500. Hän olisi toimittanut sen ministeri Lintilälle henkilökohtaisesti, kuten tapoihin kuuluu, mutta jostain syystä ministeri Lintilä ei ehtinyt sitä vastaanottamaan, vaan se piti toimittaa hänen avustajalleen. Ja se on toimitettu 19. lokakuuta 2020. Ja tietysti olisi ajatellut, että Lintilä johonkin toimenpiteisiin olisi ryhtynyt, mutta nyt kun kyselytunnilla sitä kysyin, niin vaikutti, että hän oli hyvin epävarma koko asiasta. Ja kyllä siinä semmoinen epäilys heräsi, että onko Lintilä edes sitä saanut ollenkaan, tai onko hän sitten unohtunut, mihinkähän mappi ööhön se on sitten mennyt. Eli asukkailla oli silloin lokakuussa jotain sitä ennenkin huoli siitä, että tehdas sulkeutuu? Kyllä siellä oli semmoista huolta liikkeellä viime kesänä ja viime syksynä sen takia, että totta kai työntekijät huomaa, että tehtaalle ei investoida. Siellä tehdään vain ne välttämättömät huoltotoimenpiteet. Uusia investointeja ei tule vuosikausiin, niin se on tietysti merkki, joka aina huolestuttaa. Ja itsekin soitin, mulla on vanha koulukaveri töissä siellä Stora Ensolla. Soitin hänelle ja kyselin, että onko mitään tietoa, mitä on ilmassa. Ja kyllä ainakin siinä vaiheessa niin hän oli sitä mieltä, että ei ole mitään vaaraa. He ei ole riippuvaisia energiasta, he tuottaa sähköä itse, suurimman osan sähköstä itse. Satama on lähellä, eli meritse kuljetukset onnistuu helposti, heidän sijainti on hyvä. Heillä on osaavaa työvoimaa ja kaikki silloin puhui niin kuin sen puolesta, että Stora Ensolla Veitsiluodossa ei olisi vaaraa siitä lakkauttamisesta, että kyllähän tämä kuitenkin tuli jotenkin niin kuin puun takaa, vaikka sitä henkilökunta siellä silloin aavistelikin jo viime kesänä ja syksynä. Hallitus, kerro vaankin. Joo, eikö minulla tule se mieleen, että meitä perussuomalaisia aina moititaan siitä, että me ollaan uutta teknologiaa vastaan ja me ei ollenkaan haluta, että ympäristö pysyy puhtaana ja ilmansaasteet pois. Ja että me haluttaisiin vaan saastuttaa, ei ole siitä kysymys, vaan siitä kysymys, että nämä vihertämishommat ei saa mennä överiksi. Ja nyt pidetään niin kuin hinnalla millä hyvänsä kiinni tästä tavoitteesta, että meidän täytyy olla ykkönen. Ja se on katastrofi meidän yrityksille ja sen kautta Suomen kansalaisille, jotka haluavat sen työpaikan. Ja sen takia meidän tarvitsisi, niin kuin, tai hallituksen täytyy, mehän yritetään oppositiosta kaikin tavoin tuoda näitä esille, että nyt vähän niin kuin maalaisjärki tähän mukaan, mutta se ei niin kuin onnistu. Että siellä on noin viherkäiset ja kepu on tietysti vähän lirissä, mutta antaa periksi näköjään ja sosiaalidemokraattis puhumattakaan, että kaikki näköjään kelpaa.
Et minun mielestä mä ihmettelen sitä, että eikö nyt laiteta jarruja, kun nähdään, että on koronakin ollut jo meidän vaivoinamme tässä. Tässä on moni niin kuin tosi, nyt tarvitsisi laittaa sivuun ja pikkuisen maltillisemmin mennä, niin me saataisiin nämä työpaikat pidetty täällä ja yritykset. Et mä en tajua tätä, että vielä vaan niin kuin hangotellaan vastaan ja tuolta EU:sta tulee jatkuvasti uusia määräyksiä ja ympäristöasioissa. Ja se on koko, se vaikuttaa kaikkiin kansalaisiin. Ja sitten jos ajatellaan maa- ja metsätaloutta, niin se iskee vielä tosi rajusti ja sen kautta myös kaikkiin kansalaisiin. Kyselytunnilla ministerit toi nyt esiin sen, että paperin kysyntä maailmanlaajuisesti laskee. No sillähän Suomen hallitus ei luonnollisestikaan voi mitään. Mutta onko tämä nyt ainoa selitys sille, että täältä teollisuus Suomesta katoaa? Voisiko olla muita selityksiä? Mitä kai sä sanoisit tähän? Pakko olla muitakin selityksiä. Paperin kysyntähän ei kokonaan ole loppunut ja silloin kun lähdetään valitsemaan, että mitä tehtaita lakkautetaan, niin kyllähän siinä aivan varmasti katsotaan, että mikä se on se kustannusrakenne missäkin maassa. Ja totta kai se vaikuttaa, vaikka kaikki hallituspuolueet nyt siellä kovasti vannoivat, että se on vain se kysynnän lasku, mutta en usko. Kyllä täytyy olla yhtiöllä kustannuslaskelmat takana ja perusteena sille, että miksi juuri Veitsiluoto, miksi juuri Kemi lopetettiin. EU ohjaa asetuksellansa nyt metsien käyttöä. Mistä tässä asiassa on kysymys? No, tämä on tätä EUn ilmastopolitiikkaa. Ja se huolestuttaa, se mikä minua huolestuttaa tässä EUn ilmastopolitiikassa nyt ennen kaikkea on se EUn viimeisin päätös ilmastolaista, mikä tehtiin viime tiistain ja keskiviikon välisenä yönä, jossa päätettiin, että EUssa ollaan hiilineutraaleita vuoteen 2050 mennessä. Ja ennen kaikkea se, että kun lasketaan niitä hiilinieluja ja sitten lasketaan niitä päästöjä, niin EU-aluetta tarkastellaan yhtenä kokonaisuutena. Ja väistämättä sellaiset maat kuin Suomi ja Ruotsi esimerkiksi, missä on erittäin paljon metsää, eli erittäin paljon hiilinieluja, niin tulevat todennäköisesti kärsimään tästä hyvin suurella todennäköisyydellä. Ja vaarana on silloin se, että EU:sta aletaan määräämään, että kuinka paljon Suomi saa sitä metsää, meidän hiilinielua, hakata. Ja tämä tietysti vaikuttaa tulevaisuuden näkymiin suomalaisille paperitehtaille, ilman muuta. Tehtaat ei pysty silloin ennakoimaan, teollisuus ei pysty ennakoimaan, paljonko metsää voi kaataa, eikö vaan? Kyllä, nimenomaan. Näin on. Välillä tuntuu niin, että siellä ei ole kuin Huhtasaari ja Hakkarainen, jotka ymmärtää tämän meidän mepeistä. Että jos ajatellaan niin kuin metsien hoitoa ja tietoisuutta, niin kuin metsiä kuuluu hoitaa ja mikä olisi kaikkein parhain sekä ympäristölle että kaikille muullekin, niin Suomessa se tietous on huippuluokkaa. Ja kannattaisi niin kuin ottaa mallia meiltä ja kysyä niistä asioista, eikä niin, että siellä määrätään joku tämmöinen, eihän heillä ole niin kuin semmoista intressiä, koska tosiaan niin kuin Kaisa sanoi, niin Ruotsissa ja varsinkin Suomessa on nämä valtavat metsäalueet, niin meille se merkitsee paljon, että mikä on hiilinielu, että onko metsä niin kuin kelvollinen hiilinielu niin kuin se on. Ja siinä on tutkijatkin, niin kuin osa on vähän eri mieltä ja osa on toista mieltä, mutta mitään semmoista faktaa ei ole, etteikö ne olisi. Ja sitä laskettaisiin sitten niin kuin Suomen hyväksi. Ja sitten se, että koko se metsä, kansallinen niin kuin päätäntävalta, miten metsäteollisuutta ja yleensä metsiä hoidetaan ja metsien, kuinka me säilytetään metsämme ja kuinka tämä koko homma pelaa, niin se kansallinen päätösvalta on meille ehdottoman tärkeä, että me saadaan pitää se, eikä se, että EU:sta tulee joku semmoinen, tai tyypit, jotka sanoo, että nyt tehdään näin, koska heille tietysti on eduksi, että Suomi ei hyötyisi niitä, mitä meidän kuuluu saada hyödyntää, koska meillä on näitä metsiä, niin se on, niin kuin mä sanoin, niin se on kaikille niin kuin hyväksi. Nehän on suuria hiilinieluja ja meillä tosi arvokas asia. Ja meillä suuri osa tästä meidän elinkeinoston kasvaa niin kuin metsien varassa myös. Ja sen takia meidän täytyy kynsiin hampain pitää siitä kiinni. Mutta se, että niin kuin tässä on suuressa valiokunnassakin, kun olen istunut, niin pikkuhiljaa tulee nyt, kun tulee nämä kaikki elvytyspaketit sun muuta, niin sen on huomioinut, että,
mä just viimeksi kysyin asiantuntijalta, kun meillä oli yksi asiantuntijakuuleminen tässä suuressa valiokunnassa, niin tuleeko pienten maiden päätäntävalta kasvamaan, pysymään ennallaan vai vähenemään? Niin se asiantuntija sanoi suoraan, että vähenemään. Niin sen takia on todella tärkeää, että mitä tässä nyt tulee tapahtumaan ja kuinka me saadaan pidettyä se kansallinen päätäntävalta edes näissä mitoissa, missä se nyt on, kaikessa. Jos puhutaan hetki turvealasta, niin siinä on sitten toinen ala, joka on ahdingossa ja liittyy myös tähän paperiteollisuuteen. Sä oot, Kike, tuonut aikaisemminkin eduskunnassa esiin huolta siitä turveasiasta. Voisit siitä jotain kertoa? Joo, meillä on perussuomalaisten meidän valiokuntaryhmä, me tuodaan se jatkuvasti esille niin kuin ympäristövaliokunnassakin, koska se on niin kuin molempien meidän valiokuntien rooli pitääkin sitä esillä. Ja tämä turvehomma on sellainen, että nythän kävi kalpaten niin sanotusti hallitukselle, että kun he ajaa nyt tätä turpeen alasajoa, niin he ajattelivat, että se kestää nyt monta vuotta ennen kuin tämä lähtee niin kuin menemään eteenpäin se vaade, että nyt turvemaat pois ja näin poispäin. Mut nyt kävikin niin, että se lähti menemään niin nopeasti, että turvealan yrittäjät, niin niillähän ne on ihan helisemässä. Et kaikki ne toimijat ovat niin kuin vähentämässä turpeen käyttöä, jotka on ennen turvetta tarvinneet, ja ne, jotka tuottaa ja sitä turvetta tuottaa, niin ne firmat taas on ihan niin kuin pankrotin alla ja menevät, on konkurssiin menossa kohta, koska tämä on niin kuin edennyt niin nopeasti linja, että turve alas. Ja se yllätti hallituksen. Ja nyt he yrittää varmaan, että mitä nyt tehdään. Siellä on muun muassa tämä puoliväliriihi, niin se turveasia on iso asia siellä nyt. Keskustapuolue ja vihreät on varmaan vastakkain, mitä tehdään, koska keskustapuolue tietää, että se on katastrofi tuolla maaseudulla, jos lämmitysturpeenkin nosto ajetaan alas nopeasti. Ja sitten kaiken lisäksi, että siinähän tulee valtavasti työttömyyttä, yrityksiä menee nurin. Kaiken lisäksi sen sivutuotteena tulee kuiviketurvetta, kun lämmitysturvetta nostetaan. Sivutuotteena kuiviketurvetta käytetään puutarhoihin, käytetään eläinten kuivikkeeksi. Mitään semmoista vastaavaa tuotetta ei ole tällä hetkellä, mikä korvaisi tätä, mikä olisi niin hyvä. Jos ajatellaan antibioottien käyttöä eläinten kohdalla, niin niin ystävällistä kuiviketta kuin turve ei ole esimerkiksi eläinten jaloille. Ja puhumattakaan sitten puutarhaturpeesta, joka on ihan ehdoton edellytys, että sitä on. Mitä ne on niin kuin yrittänyt esittää, että on jotain rahkasammalta ja kaiken maailman jotain santaa käytetään. Nehän on ihan semmoisia kepulikonsteja tällä hetkellä, että ei ole mitään korvaavaa tuotetta. Ei ja kuulosta se on kovin vihreältä siirtymältä kyllä nyt tämä. Joo, ja sitten tuodaan haketta tuolta ulkomailta. Sehän onkin kauhean ympäristöystävällistä, kun tuodaan tuolta kilometrien päästä. Nyt sanotaan, että Venäjältä ruvetaan haketta tuomaan, kun turvetuotanto niin kuin hiipuu. Niin sehän on, tämä on katastrofi. Saas tehdä, mitä tuolla tulee nyt puoliväliriihessä. Mikä on se niin kuin lopputulos sitten keskustapuolueen ja vihreiden nokituksessa? Siis tuhannet työpaikat on kyseessä turvealalla. Miljoonia tonneja työkoneita romuraudaksi. Joo. Ja tämä on varsinkin Pohjanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla, Pohjois-Pohjanmaalla, Keski-Suomessa, sitten puutarhatiloja ja sitten näitä eläinten kuivikkeina hyvin paljon myös Etelä-Suomessa, Varsinais-Suomessa, joka puolella, missä on eläimiä, niin tarvitaan kuiviketta. Ja varsinkin broilerituotannossa. Tämä on kyllä vaikea tilanne nyt, että perussuomalaiset on sanonut, että nyt stoppia tähän näin liian kovaan ilmastohumppaan. Ajatus varmaan on hyvä, vihreä siirtymä ajatuksen tasolla, mutta mitä se Kaisa käytännössä nyt sitten on? No, vihreä siirtymä Suomen osalta näyttää siltä, että meidän teollisuus Suomessa lakkaa. Siirtyy pois. Se siirtyy, vihreä siirtymä, se siirtyy jonnekin muualle sitten, että
Että kyllähän tässä, kun oli puhetta tästä turpeesta, niin sitä nyt ei kukaan maininnut, mutta Stora Ensohan käyttää turvetta kattiloissaan puuhakkeen kanssa. Tästä mulle eräs työntekijä kertoi, että 1 8 tunnin työvuoron aikana tulee 2 kuormaa tuollaistillista turvetta, että totta kai tämä vaikuttaa siihen Stora Enson tilanteeseen ja aivan varmasti myöskin se, että päästökauppakompensaatio loppuu tänä vuonna. Ja ensi syksyn riihessä sitten hallitus mietti joitakin muita keinoja, millä he kompensoi suomalaista teollisuutta, mutta raskas teollisuus näillä ilmastotoimilla tulee häviämään Suomesta, jos ei jotakin keksitä ja tehdä ja nopeasti, koska teollisuudelle pitää myöskin olla ennustettavuutta, heidän pitää pystyä laskemaan vuosia eteenpäin, että millä tavalla he pystyvät sitä tuotantoa tekemään ja että siitä tulee myös se tarvittava voitto sitten, että tämmöinen poukkoileva politiikka on aina huono kaikille yrityksille ja eritoten suuryrityksille. Ja mitä sitten turpeen tilalle? Mikä on niin kuin se lämmitys, millä tuotetaan energiaa, niin mikä on niin kuin tilalle nyt? Että totta kai teknologia kehittyy ja tulee uusia juttuja ja turpeen käytöstäkin, niin nyt kun teknologia kehittyy, niin keksitään varmaan, että kun se niin kuin saastuttaa vähemmän, mutta se vie aikaa, sitä ei voi näin tehdä nyt. Et se on sitten joskus tulevaisuutta. Ja sitten kun niitä uusia on tulossa, mitkä niinku voi korvata tai osittain korvata, niin mentäisiin niinku vähän hitaammin. Et nythän tämä on ihan kauheata, että mennään näin nopeasti. Ja varsinkin Suomen kohdalla. Mutta se, että me ollaan yhteisessä maatalouspolitiikassa muun muassa nyt sitten Euroopassa oltu jo siitä lähtien, kun tähän mentiin tähän EU:hun. Ja nyt se rupeaa sitten näkymään, että me ei saada kaikki asioita päättää itse. Ja että mä voisin maataloudessa sanoa monta muutakin asiaa, että otetaan nyt vaikka eläinten hyvinvointi. Et Suomessa kuitenkin pääasiallisesti niin tuotantoeläimiä kohdellaan suhteellisen hyvin. On poikkeamiakin ja on paljon tehtävää, mutta kuitenkin suhteellisen hyvin. Mutta esimerkiksi tuolla muualla Euroopassa, niin siansaparot, leikataan, kanojen nokat katkaistaan, paljon tämmöistä asiaa, mihin EU on esittänyt niin, että ei niitä saisi tehdä, mutta niin kuitenkin tehdään. Suomi ei tee niin, me ei saada mitään hyvitys siitä. Et kun puhutaan eläinten hyvinvoinnista, mikä on hyvin tärkeää nyt nykykuluttajallekin, joka ruokaa ostaa ja kaikin puolin, ollaan menty eteenpäin, että eläimiä pitää kohdella hyvin, niin kaikki tämmöiset asiat pitäisi edistää myös muualla EU:ssa. Ohjelma on jälkiistunto. Tarkoituksena on antaa jälkiistuntoa nyt tänne. Kelle te antaisitte tämän päivän eduskunnan kyselytunnin perusteella? No, minä antaisin jälkiistuntoa ehdottomasti Lintilälle, että olihan tämä nyt aivan katastrofi, että Lintilä ei tuntunut tietävään tästä vetoomuksesta, missä oli tosiaankin satojen ihmisen allekirjoitukset, missä vedottiin Veitsiluodon tehtaan puolesta ja Kemin työpaikkojen puolesta, niin hän näytti olevan ihan pihalla koko asiasta, että ilman muuta jälkiistunto nyt Lintilälle. Mites Kikke, kelle antaisit? Mä antaisin tasaisesti jokaiselle ministerille, koska koko hallitus niin, totta kai täytyy sanoa, että tämä korona-aika on ollut vaikea ja on vaikea ja koko meidän taloustilanne on ollut jo ennen koronaa vaikea, mutta hallitus voisi ryhdistäytyä ja nyt ottaa sen järjen käteen. Ja sen takia jälkiistunto on nyt jokaiselle ministerille. Vielä on mahdollisuus korjata tilanne, mutta puoliväli riihi jo kertoo paljon, katsotaan kuinka se menee. Eli ehdotat vähän niin kuin aika lisää, että tahti on liian nopea, nyt voisi vähän miettiä ja pysähtyä, eikö vaan? Joo, ja sitten uudet vaalit. Kiitos rouvat tosi paljon haastattelusta. Kiitos paljon sinulle. Kiitos yleisölle mukanaolosta.